joskus on kuitenkin alkoi kapteeni joulukalenteri. Luukku 1 on tiistai viimein tullut joulukuun alkanut. Tämä on piru viikö koko vuoden viimeinen kuukausi. Yleensä ainakin, miten se oli joulukuu? On se yleensä vuoden viimein kuukausi. Ja siinä meillä onkin luukku 1. Tämä tulee tänä vuonna tämä asia yhtä hieno ja hyvä ja mahtava kalenteri kuin niinä aikaisempinakin vuosina. Ja yhtä yllättävä mahtava on ja kaikkia mahtavia ylistyssanoja voitaisiin käyttää. Mutta mitä on luukussa 1? Mulla ei ole siitä mitään tietoa, mutta katsotaan sinne. Siellä on haarukka. Okei. No niin, joulukuu alkoi aika hyvin käyntiin, saatiin haarukka. Seuraavan päivän huomenna varmaan on sitten, olisiko ruokaa. Katsotaan, tuleeko kakkosesta ruokaa. Tää on siis ihan yhtä samaa saissa kuin aina ennenkin näköjään. Moi ja hauskaa joulukuuta kaikille.